No mä en tiedä, onko se hirveästi niin päin, että nuoret haluaa harrastaa seksiä ja sitten ne hakee rohkaisua päihteistä, vai onko se niin päin, että päihteiden käyttäminen on hauskaa. Et ehkä se on mun mielestä enemmän niin päin, että et se ei ole niinku alunperinen tarkoitus yleensä niissä tilanteissa, vaan että se vaan tapahtuu, koska sitä ei vaan niinku itse osaa tavallaan estää tai ajatella järkevästi siinä tilanteessa. Just sen takia, että juo paljon sen takia, että ei uskaltaisi tehdä sitä muuten. Tai on niinku pienempi kynnys lähestyä toista ihmistä ja olla läheinen. Voi olla enemmän itsevarmuutta, mitä ei välttämättä olisi, niin kuin, jos olisi selvänä. Kyllä siinä varmasti on semmoinen aspekti, että sitten kun saa vähän alkoholia suoniin, niin sitä on helpompi puhua, helpompi avautua ja niin kuin ylipäätään helpompi mennä tutustumaan toiseen ihmiseen. Kun ollaan nautittu jotain päihdeaineita, niin saattaa tuntua hienommalta ajatukselta harrastaa seksiä. Et jos ei ole varma, niin sitten ei. Se, miten päihteet vaikuttaa seksiin ja seksuaalisuuteen, riippuu oikeastaan siitä, että mitä päihteitä, kuinka paljon ja kuinka usein niitä käytetään. Joka tapauksessa pienikin määrä päihteitä vaikuttaa hormoni- ja aivotoimintaan ja sitä kautta seksiin ja seksuaalisuuteen. Päihteiden vaikutuksesta myös aistit heikentyvät. Tuntoaistin heikentyessä esimerkiksi kyky nauttia seksistä ja kokea seksuaalista nautintoa ja mielihyvää vaikeutuu. Päihtyneenä arviointikyky heikkenee ja impulsiivisuus lisääntyy. Se voi näyttäytyä esimerkiksi riskinottona seksiin liittyen. Tutkimuksissa on todettu, että päihtyneenä helpommin unohtaa ehkäisyn käytön. Päihtyneenä sammumisesta puhumattakaan ei pysty suojelemaan itseään samalla tavalla kuin selvinpäin.